tankki on nyt täynnä. Terhi on käynnissä. Siitä tuommoinen ja tuommoinen matka. No se on morjesta. Täällä sitä ajellaan Terhillä. Ja kuten äsken huomasitte, mä otin tämmösen ahkion perään, nakkasin sinne pilikkivermeet. Me ollaan lähdössä Terhikympillä pilikille. Lähdetäänpä kattoo, saadaanko me yhtään kalaa. Ja talvihan näyttää meille taas parastaan. Täällä on ihan mahtava keli, aurinko paistaa. Ja ei oo paljon edes pakkasta. Tuosta me oikeastaan tommoseen saaren läpi. Ja mennään tuonne virtapaikkaan. Lähdetään kahtoon, jos sieltä saisi kalaa. Ja kuunnelkaapa Terhin käyntiä nytten. Edellisessä videossa saattoi kuulua, kuinka se vähän kilisi. Ja nyt mä sain sen pian korjattua. Käynnistimessä oli semmonen vähän väliä prikka. Tai käynnistin käpälä, joka äänsi sillä ikävästi kilisten. No niin, nyt me lähestytään pilikkipaikkaa. Tuossa on virtaava paikka, sinne ei auta mennä, mutta mennään siihen vähän lähelle. Lähelle, niin siinä voisi olla ihan hyvä kalapaikka. Terhi voitaisiin jättää tähän näin. Antaa sen jää siihen. Otetaan täältä reppu ja kaira mukaan. Katsotaanko kaira terässä. Saanko meillä reikää aikaa. On se komia pilikkikelkka. Aivan mahtava. Pilikille villet ja... Katsotaanpa, onko täällä paljon jäät. Ainakin kaira on hyvässä terässä. Pilikille myös tyttö. Monta kerrosta ainakin on. Siinä semmonen 80 senttiä melkein jää. Minä en mikään ammattilainen sitten ole, että mä en näistä hirveänä tiedä, mutta lähdetäänpä testaamaan tällä näin. Vähän täällä tuuleskelee, ei täällä nyt aivan lämmin keli. No niin, tässä on joku 10 minuuttia, minä olen tässä nyt pilikkinyt, niin ei tässä ole. Tämä paikka ei vielä oikein ole vakuuttanut. Ei merkkiäkään. Mennäänpä tuonne päin. Täällä on joku muukin ajellut jollakin vanhalla kelekalla. Tuo ei ihan Terhi jäljet. Terhillä on vielä vähän kapiampi jäljelläkin, mutta tuo on joku okkelpo varmaan tämän jäljen tehnyt. No niin, nyt me löydettiin jonkun muu apaja. Testataanpa varsin tässä näin. On kyllä jäät. Riittääkö kaira? No nyt meni läpi. Justiinsa riitti kaihin. Ei tämäkään pakka aivan täysin vakuuta. Jaa, kuka se sieltä tuli? Ruutikoira. No niin, se on nyt tämä toinen paikka koettu ja täytyy sanoa, että ei nykäyksen nykäystä. Jonkun vartin tässäkin oli. Tämä pilikkiminen ei ole minun ehkä ihan vahvin laji, että minä en oikein tiedä millä vieheellä sitä pitäisi sieltä narrata, mutta no niin. Lähdetäänpä kohti kotiin ja minä vien pilikkivehkeet pois ja jätän tämän ahkion tänne kotiin ja lähdetään käymään pikkuinen mehtäseikkailu vielä tässä lopussa. Terhissä on pikkusen matalalla tämä koukku. Vähän turhan matalalla.
Nyt tulee! Joo, mä oon vähän välillä säätänyt tätä seosruuvia ja tyhjäkäyntiä, niin nyt alkaa olemaan tosi hyviä sääjöissä tämä. Ei booa. Pikkuhän tämä menee täällä hyvin. Nyt mä ajattelin lähteä testaamaan oikeita terhi-umpiskykyjä. Täällä Kuusamossa tosiaan ei 60 vuoteen ole ollut näin paljon lunta mitä nytten. Niin lähdetään testaamaan miten se terhi tuolla hangessa oikein nyt etenee. Ojaylitykset ei paljon tuota tuskaa. Tähän loppuun mä ajattelin tehdä mahdottomasta totta. Nimittäin tämä oja. Tämä oja on semmonen, että tuonne ei oikein ole uskaltanut millään kelekalla ajaa. Nyt mulla on edessä semmoista maastoa ja semmonen niin iso oja, että sinne mä en ihan joka kelekalla lähtis. Tää terhi kymppi. Sillä me lähdetään testaamaan, miten me tuolta päästään sitten ylös. Eikä se auta muuta kuin lähteä testaamaan. Oho. Täällä muuten on vähän lunta. Me ollaan tuohon rakennettu silta, että me päästään tästä ojasta yli. Mutta tämä terhiä ei siltoja tarvi. Siinä näkyy vähän tää lumimäärä, mitä täällä on. Sitä on paljon. Maastot on hiukan haasteelliset, voisi sanoa. Mutta ei täällä muut kelekät paljon pääsis. Pakko vähän auttaa terhiä, kun
Meinaan vähän teho loppu tommosessa, kun niin hirveänä tää lunta. No noin, me päästiin vaan yli tuolta. Huijakka. Noin me selvittiin sieltä mahdottomasta ojasta ylös Terhillä. Siihen ei moni kellekä olisi pystynyt. Mutta tämä video on varmaan hyvä lopettaa tähän, niin ei muuta kuin pistä peukkua ja kanavan tilaukseen, niin nähdään ensi videossa. Moro!